Mä en malta odottaa, että me päästään Helsingin MM-kisoihin. Se on meidän kaikkien unelma. Tää fiilis täällä joukkueessa on ihan sanoin kuvailematon. Meillä on ihan törkeen hauskaa samaan aikaan, kun me ollaan ihan mielettömän määrätietoisina. Todella odotan omia kotikisoja. On ihanaa, että joukkue pääsee sinne hurraavan suomalaisyleisön eteen esittämään niitä kilpailuohjelmia. Joukkue on Marigold Ice Unity Helsingin luistelijoista ja hallitseva maailmanmestari. Ihan täys luotto tähän joukkueeseen, että aina kun meidän jengi pistää pahimpaan NS-paikkaan, missä on kovat paineet ja yleisö pauhaa, niin silloin me ollaan parhaimmillamme.